hienoa kyllä. En tiedä, ehkä joku voisi päässyt ykkösjoukkueeseen. Olisi kyllä hienoa, en mä tiedä, joku unelma. Enemmän kuin sitä voittoa, niin jahtaa sitä, että on niin kuin tällä omalla porukalla, missä on hommia tehnyt, niin sillä se menestys, että vaikka se ei ole voitto, mutta sanotaan, että kolmossiakin varmaan antaisi aika hyvät kiksit. Se on aika epätodennäköistä, mutta varmaan mahtava fiilis, vaikea kuvitella. Varmaan tosi hieno kokemus urheilijalle. Joka yö mä sit unta on nähnyt, niin se on ollut semmoinen, että siinä juostaan loppusuoraan ankkuriosuuden ja sitten kansa hurraa ja joukkue tulee siihen ympärille ja fanit hurraa myös vieressä. Tää oli aika tyhjentävästi sanottu.